se hintaero on tullut suuriksi ja mitä takia ehkä sitä kannatetaan tätä lyhyempää enemmän. On osittain siitä näistä Pasilan järjestelyistä. Eli Pasilahan on erittäin tärkeä vaihtoasema, ja silloin kun raiteet on vierekkäin, niin sieltä on niin helppo vaihtaa raiteelta toiselle. Ja se tunneliasema olisi mennyt erittäin syvälle johtuen siitä, että kallio olikin syvemmällä kuin arvattiin etukäteen. Ja se johti myös siihen, että se on hyvin pitkälle käpylä ennen kuin se tulee maanpinnan päälle, ja siitä tuli se noin 250 miljoonaa euron hinnan ero. Ja sitten se, että loput on spekulointia. Eli se sekä valtion että kunnan kaupungin puolella niin nähdään, että jotain pitää tehdä tämä Helsingin liikenneongelman ratkaisemille, että saadaan hyvät joukkoliikenneyhteydet. Ja näiden selvitysten perusteella tämä pisarat on hyvä vaihtoehto. Ja niin kuin mä tuossa sanoin, niin meillä on tätä arviointia vielä käynnissä eteenpäin. Eli kun tämä on tämmöinen hyvin iso hanke, yritetään kehittää myös semmoista arviointia liikennehankkeelle, joka lähestyy tämmöistä maankäytön arviointia. Eli siinä otetaan paremmin huomioon ne vaikutukset elinkeinoelämälle ja sitten tälle koko alueen kehittämiselle. Ja niin kuin laajasti. Eli en tiedä vielä. Tämä on samalla niin kuin uuden tyyppisen arvioinnin harjoittelua liikennepuolella, niin tuosta alkuvuodesta tiedetään ne tulokset, miltä se näyttää. Voitko vielä jatkaa siis, että mikä sun arvio on? Onko ne muut pöydällä vai ei? Vai onko tämä nyt se, mitä niin tästä lähdetään? Epärealistisen. Sun arvio tästä. Jos ajatellaan liikenneviraston kannalta tällä hetkellä, niin tämä vaihtoehto, että se tulee tästä, on selkeästi tässä arvioinnissa verrattuna ne kaikki muut. Niin ei pelkästään edullisempi, vaan myös hyödyt on suuremmat kuin siinä toisessa vaihtoehdossa. Se on nyt tämän hetken tulos. Mut hei, anteeksi, pitääkö tätä niin kuin joku vanha puisto niin kuin uhrata tällaiselle? Muistakaa, että puisto on kerran rakennettu. Ja tähän edelleenkin rakennetaan, pysyy puisto. Se vaan rakennetaan vähän eri tavalla. Ja niin kuin mä sanoin, niin tässä kun rautatiealueesta aika paljon luovuttu, tuossa sanottiin, että ei paljon tule mitään viherrakentamisesta, niin kyllähän tuohon Töydänlahdelle rakennetaan melkoista kaupunkipuistoa. Kaupunkitun. Ei, tässä on valmis puisto. Tämä on vanha puisto, tuolla on Dallape, täällä on historia, että tässä on kaikki tässä puistossa. No, olen itsekin leikkinyt täällä 56 lähtien lapsena, että kyllä mä tämän puiston tiedän. Mutta meillä on iso tämän koko alueen kehittämisen kannalta erittäin tärkeästä hankkeesta kysymys. Ja kun me tehdään sitä, niin ei tämä puisto tästä häipy mihinkään. Tuolta reunasta, toi reuna muuttuu. Ja se täytyy muuttaa hyvin. Ja olkaa mukana siinä sen kehittämisessä. Ja vaatikaa siinä jatkosuunnittelussa hyviä ratkaisuja. Täällä on enemmän sade. Joo, mä kysyisin vielä nyt päätteeltä sitten, kun puhutaan tästä kustannuksista, että miten paljon halvempi tämä on, niin tuossahan eläintarhan koulu on tuossa Viipurikadun toisella puolella, niin suunnitelmien mukaanhan siinä koulun sisäänkäynti joudutaan kokonaan vaihtamaan, koulu menettää suurimman osan pihansa ja juna tulee kulkemaan aivan koulun seinän vieressä, missä lapsia opetetaan. Ei kukaan voi opettaa lapsia sellaisessa koulussa, jossa junat puksuttelee suoraan seinän ulkopuolella. Kyllä sekin maksaa, jos jostakin hommataan uusi koulu. Ja mihin meidän lapset menee, tämän alueen lapset sitten, missä se koulu on. Se näkyy, kato, niin pitkä ajan päältä. Ja elinkeinoelämähän ei laske sitä, mistä vieressä se juna. Kuka haluu vastata tähän? Ootte sitten huomioineet eläintarhan koulun? Onko tämä ainut vaihtoehto kaikista tämä paikka panna? Tosiaan tämä eläintarhan koulun kohdalla tämä radan laajeneminen on otettu huomioon. Ja mä sanoisin, että se nykytilanteeseen nähden se opetustoiminnan mahdollisuudet ei muutu siinä. Että se rata tulee vähän lähemmäksi, mutta ihan samalla tavalla ne kolisee siinä kuin nykyäänkin ne. Ja koulun ympäri pääsee jatkossakin, mutta ei välttämättä paloautolla. Mutta niin kuin huoltoautolla pääsee. Ja sehän on kiva tietää, toivottavasti ei tietysti tulipaloja. Sehän sitten se on yksi kohta,
kohde tässä suunnittelussa ollut, että miten ratkaistaan se koulun pihalle meneminen raskailla ajoneuvoilla sitten, että siihen joudutaan tekemään sitä liittymän parannusta. Äänieristys. Niin, no sitähän ei ole niinku tutkittu sen kummemmin. just joo, vanha rakennus. Nyt me ollaan siinä vaiheessa, että ollaan tehnyt tätä yleissuunnitelmaa. Ei, mutta anteeksi, miksi se pitää olla tässä kohtaa? Miksi se voi olla jossain ihan puolessa? Miksi se ihan oikeasti? Onko tämä joku niinku... Vai onko tämä niinku kaikki niinku isommaa huomannuttaa niin isommaa paikka? No, mä voin kertoa siis... Mä en tietenkään, mä oon kaupungin työntekijä, mä en esitä mitään poliittisia kannanottoja, mutta mä oon sitä mieltä, että jos Helsingissä on kaksi keskustatoimintojen aluetta, niin kuin Helsingin keskusta ja Pasilan keskusta, ja niiden välissä on se rautatie. Niin silloin meidän pitää kaikin keinoin edistää, että se kokonaisuus muodostuu mahdollisimman hyväksi, suureksi kokonaisuudeksi, jolloin jos me jätettäisiin osa junista ajamatta esimerkiksi sen pisaran läntisellekin kautta, niin kun, että jos me linjattaisiin Huopalahdesta Helsingin keskustaan Töölön kautta se rata, niin silloin Pasilan merkitys taas olisi ihan erilainen siinä. Samoin kuin Ilmala jäisi väliin. Ja nämä suuret kokonaisuudet, että rautatiet kehitetään sinne nykyisten rautatieiden läheisyyteen ja liitetään nykyisiin raiteisiin. Ja sillä tavalla se palvelee koko Suomea. Ei tänne. Täällä muuten kiivistä.